Hei, mun nimi on Riikka Nieminen. Mä oon tässä Uudellamaalla Piraattipuolueen puheenjohtajana. Ja mulla on tässä meidän kansanedustajaehdokas Jenna-Julia Tossavainen. Mistä me tunnetaan? No, me tavattiin tosiaan hetki sitten ja meistä on jo tullut aika hyvät ystävät tänne. Joo, mä luulen, että meillä on aika paljon jotain yhteistäkin. Ja mä luulen, että se välittömästi niin kuin avaa sellaisia, että voi niin kuin tietää, mitä toinen on kokenut. Aika samanlaista taustaa. Joo. Ja mä jotenkin ihailen, sulla on niin mieletön voima, että sä oot noin nuori nainen ja silti sä oot niin kuin mukana ja lähdet politiikkaa tekemään. Että mä oon tässä miettinyt tätä meidän edustajakokoonpanoa, niin on ehkä ollut jotenkin ehkä vaikka vaikeakin saada naisia lähteä mukaan tai nuorempia ihmisiä. Niin kuin, että se ei ole niin sellaista itsestäänselvää, että mun mielestä on mahtavaa, että vanhat miehet ei ole niitä ainoita, ketkä tekee politiikkaa. Mun mielestä jokaisen pitää saada tehdä ihan itse, mitä ne itse haluaa. Jokaisen pitää pyrkiä siihen, että tekee sitä, mikä eniten tuntuu itsellään hyvälle. Et jos mietitään sitä, että sä haluat hakea vesilasillisen jostain, niin älä kysy, vaan tee se. Joo. Et niin kuin aina pitää tehdä niin. Joo, ja mun mielestä on just mahtavaa, kerta sä ehkä tavoitat sellaisia ihmisiä, jotka ei muuten välttämättä lähtisi vaikka äänestään, niin musta tuntuu, että sä voit niinku ehkä aktivoida ihmisiä ja niinku osallistua itse. Että mun mielestä se on super. Et politiikka on myös nuorille. Joo. Ja se on niinku ihan laajasta skaalasta kumminkin ihan, tai koskee kumminkin hyvinvointi, koskee meitä kaikkia ihan genrestä genreen erilaisia ihmisiä, mitä meillä täällä on. Joo. Just noin. Toi on mun mielestä mahtava. Kiitos, että sä oot tullut meille ehdokkaaksi. Kiitos, että olen päässyt mukaan. Joo.